tätä hallituksen toimintaa. Mennään myöhemmin itse tähän tämän päivän ratkaisuun, mutta tätä toimintaa, miltä se näyttää ulkopuolelta? No totta kai se näyttää hirveän poukkoilevalta, että tuota, yleensähän näin ei ole, vaan meillä on etukäteen tiedossa suurin piirtein ne ratkaisuvaihtoehdot, mitä polkua mennään, ja nyt ei ollut niin, vaan silloin kun se ratkaisu tuli ulos, niin kyllähän ne luvut olivat täysin yllättävät mulle. Minä olin Hetemäen työryhmän varapuheenjohtaja, ja mitään tämän tyyppisiä lukuja siellä ei käsitelty. Mistä tämä kertoo? No se kertoo siitä, että on vaikea löytää poliittista linjaa, ja edelleen näyttää siltä, että tämä poliittinen linja, joka on valittu, niin se on erilainen kuin mitä virkamiesvalmistelussa on ajateltu, että mikä poliittinen linja voisi olla. Kuinka paljon erilainen? No, itse asiassa se edellinen malli, joka 2 viikkoa sitten määriteltiin, se oli rakenteeltaan samanlainen kuin Hetemäen työryhmän esitys. Siinä oli vain parametrit täysin erilaiset. Sillä tavalla se ei täyttänyt niitä tavoitteita, jotka siinä asiantuntijatyöryhmässä asetettiin. Ja olet tästä yllättynyt? Olin hyvin yllättynyt, koska ne numerot olivat niin erilaisia. No, mikä muuttui, jos voit konkreettisesti? No voi sanoa, että se matalan verotuksen tuottoprosentti, joka Hetemäen työryhmässä oli noin 4%, oli tässä 2-kertainen, eli 8%. Ja sitten edelleen se matalan verotuksen taso oli tässä selvästi alhaisempi kuin mitä oli siinä meidän asiantuntijatyöryhmässä. Pidätte ilmeisesti tätä sitten hyvinkin antelias. Tämä on erittäin antelias ratkaisu erityisesti niille, joilla on pääomatuloja. Kysyn vielä sen, että onko sinulla tietoa siitä, että miksi tämä sitten yhtäkkiä muuttuu, jos näin iso muutos tuli. Miksi muuttuu? No sitä voisi arvella. Jos me katsotaan näiden 4 elinkeinoelämän etujärjestön tavoitteita ja katsotaan mikä näillä 4 EK:lla, keskuskauppakamarilla, Suomen yrittäjillä ja Perheyrittäjien liitolla, ja niillä oli ykköstavoite, niin kaikkien näiden 4 painostusryhmän ykköstavoite oli toteutettu tässä nyt ilmoitetussa mallissa. Ja silloin siitä tuli niin paljon erilainen, kun oli tämä asiantuntijatyöryhmän esittämät, sinänsä samantyyppinen malli, mutta esittämät luvut. Otetaan Perheyrittäjien liiton toimitusjohtaja Matti.